Tämä mun kierrätystaide vähän niin kuin lähti alun perin siitä, että tuli korona. Tästä Vantaalla ei oikein ole kauhean hyvää taidekauppaa. Niin olisi mennyt lähteä Helsinkiin asti, että olisi päässyt taidekauppaan, niin sitten mä totesin, että kyllä mä varmaan löydän jostain muualtakin ne taidevälineet. Ja ensiksi mä etin niitä aika paljon sille ulkoa, mutta sitten mä tajusin löytää niitä Roskiksesta. Ja sen jälkeen elämästä tuli helppoa, koska Roskiksesta löytyy paljon tavaraa. Mä oon H.P. Lehkonen, mä oon sarjakuvataiteilija Vantaalta ja semmonen aktiivinen yhdistysaktiivi monissa asioissa ja jonkun verran myös ihan paikallispolitiikassa, tukijoukoissa. Ja erityisesti mun sarjakuvissani mua kiinnostaa kaikki asiat, mitkä on tosi homoja, tosi queer ja sitten tämmönen niin kuin aktivismisarjakuva. Mähän aloitin sen etsimisen vähän niin kuin luonnosta alun perin ja sitten siirryin siitä vasta sitten näihin roskismateriaaleihin, että tietysti luonnosta löytyy enimmäkseen. No sieltä löytyy niitä yksittäisiä hanskoja ja sukkia jostain syystä. Varsinkin talvella niitä kadonneita lapasia löytyy hyvin usein. Mutta jonkun verran sitten tietty kans just luonnonmateriaalia olen käyttänyt. Mutta niiden kanssa nyt enemmän vaan pitää olla tarkka, ettei kerää mitään semmoista, niin tietystikään elävästä puusta ei saa repiä mitään, vaan niin pitää olla kaatuneesta puusta, jos jotain kaarnaa on. Olen mä siis tehnyt myös jotain sellaista, mä oon löytänyt jotain kummallisia oksia, joita mä oon sitten vuollut ja tehnyt niistä asioita, mutta niitä mulla ei ole enää täällä, koska mä osan niistä antanut lahjaksi. Tein tosi hienon sen kahvan, joka on kanan muotoinen, ja sitten mä annoin sen mun toisen puolison äidille, jolla on kanala, että se voi laittaa sen kanalan kahvaksi. Niistä mä rupesin tekemään erilaisia taideteoksia kaiken maailman Roskiksesta löytyneistä asioista. Enimmäkseen sieltä löytyy tosi paljon vaatetta. Ihmiset heittää vaatetta vaan niin kuin ihan älyttömästi pois. Mä oon lukenut erilaisia tilastoja siitä, että kuinka suuri osa jätteestä on tekstiilijätettä. Ja välillä ne niin kuin on isompia ja välillä pienempiä ne luvut. Se aina riippuu, että mitä kaikkea siihen lasketaan. Mutta sanotaanko nyt, että noin 10% kaikesta niin kuin jätteestä on tekstiilijätettä. Mutta mun mielestä tämä on se tilasto, mihin ei ole laskettu teollisuutta yhtä paljon mukaan, koska sitten se vaateteollisuus kuitenkin itsessään heittää niitä myös ihan sikana pois. Mutta se on silti tosi iso numero. Mutta joo, se näkyy myös ihan niin kuin Vantaan Roskiksissa. Niin sen takia mä oon sitten päätynyt tekemään tosi paljon tekstiilitaidetta, mitä en olisi muuten välttämättä tehnyt niinkään. Kyllä mä nyt niin kuin käsityöihminen on, mutta en mä olisi tehnyt niinkään tekstiilitaidetta, koska mä piirrän sarjakuvia, ne tehdään jollain kynällä ja paperilla yleensä. Mulla on siis tekeillä enemmänkin näitä tekstiiliteoksia, mutta mulla on siis esimerkiksi yksi semmoinen muotokuva mun ystävästäni, jonka mä tein silleen, että mä tein hänestä tahallaan semmoisen povipommin näköisen siihen. Niin sellainen mulla on yksi, mikä on tehty juurikin siis sillä, että langat, kun siinä on kudottu se teos, niin langat, mitä siihen on käytetty, on löytynyt juurikin sillä lailla, että mä oon löytänyt jotain yksittäisiä sukkia ja hukkuneita lapasia, jotka mä oon sitten purkanut ja sitten käyttänyt niitä siihen kutomiseen tai neulomiseen, anteeksi. Kutominen on eri asia kuin neulominen, mutta mä olen Pohjanmaalta, niin mä en muista tätä. Ja sitten toinen, mikä mulla on tommosia tekstiiliteoksia on sitten just se, että mä oon tehnyt semmosia pieniä niin kuin tilkkutöitä tavallaan, joissa on tarina, mikä menee niissä eteenpäin. Mulla on suunniteltu näitä hirveästi vielä enemmänkin, mutta ne ei ole kaikki vielä todellakaan valmiita. Mä oon vähän miettinyt, että sitten lopuksi, kun mulla on niitä tosi paljon, niin mä ihan oikeasti ompelen, tai siis niin kuin teen niistä semmoisen kokonaisen tilkkutäkin, missä ne voi olla sitten esillä, että ne saa kerrasta niin kuin pistettyä seinälle esille. Ja sitten yksi mun suurimpia suosikkeja on tämmöinen pääkallo, joka mä löysin sen niin kuin Halloweenin jälkeen, kun on niitä semmoisia karkkeja, joissa on ihan älytön määrä muovia. Minkä takia? Miksi tämä ei ollut vaan normaali karkkipussi, vaan tämä oli pakko olla tämmöinen pääkallon muotoinen juttu, jonka sisällä on sitten ne karkit. Siellä on vielä vähemmän karkkia, kun sinne mahtuu vähemmän. Kaikki häviää tässä. Mutta kuitenkin mä voitin, koska mä löysin semmoisen kallon. Ja mä päällystin sen vessapaperilla, jonka mä siihen liisteröin tavallaan eri keepperillä ympärille, että se ei ole niin liukas, koska se oli semmoista liukasta läpinäkyvää muovia. Ja sitten mä sitä maalailin ja tein siihen myös massasta semmosia hienoja sieniä,
jotka sitten siitä kasvaa. Ja sitten jonkun verran meillä on myös sellaisia, jotka on vaan muotoiltu jostain massasta, koska näitä mä en ole löytänyt näitä massoja roskiksesta, mutta nämä massat on löytynyt sillä tavalla, että mun kaverini toinen mulle ja oli silleen, että mä en saa enää käytettyä näitä, nämä on niin kuivia. Sitten mä vaivasin niitä jotain 4 tuntia, että niistä tuli käyttökelpoisia, mutta kyllä mä sain niistä jotain vielä tehtyä. Tämmöisiä esimerkiksi. Mun omat isovanhemmat, jotka on tietysti elänyt silleen, että ne oli lapsia, kun oli vielä sota, ja on pitänyt oppia elämään tosi vähällä, ja varsinkin mun mummo on sellaisessa perheestä, missä oli, mä en tiedä, siellä oli niin monta lasta, että mä en muista niitä kaikkia, että niitä oli niin kuin tosi paljon siinä perheessä, niin heiltä on oppinut sellaisen, että kaikkea pitää juurikin siis kierrättää ja mitään ei saa heittää pois ja kaikki pitää korjata. Ja kun taas sitten mun omat vanhemmat alkaa olla jo sitä sukupolvea, että he alkaa niin kuin olla silleen, että se on halvempaa hankkia vaan uusi, niin ei kannata. Mikä on ihan totta, se on halvempaa hankkia vaan uusi, mutta se on ihan perseestä, että se on halvempaa hankkia uusi. Nyt tavallaan silleen, niin. Tosin kyllä mun vanhemmat silloin, kun me oltiin vielä nuorempia, me lapset, ja mun vanhemmat sai lapsensa hyvin nuorena ja ollaan työväenluokasta taustaa, niin totta kai siinä vaiheessa myös mun perheessäni jouduttiin kierrättämään hyvin paljon asioita sillä, että kaikki vaatteet kiersi aina ja kaikki serkukset läpi ja meitä on 18 meitä serkuksia. Niin mä olin onneksi 4. vanhin, niin mulla oli tosi uudet vaatteet. Niillä myöhemmillä ei ollut enää niin uudet. Mulla on semmoinen metsästäjä-keräilijä-suhde luontaan. Paitsi että mä en metsästä, mutta silleen, että mun metsästäjä-keräilijä-aivo jotenkin niin kuin, nauttii luonnossa erityisesti siitä etsimisen riemusta. Sillä että mä en ole yhtään semmoinen, että luonnossa käydäkseni mun pitäisi matkustaa jonnekin Norjan Lappiin näkemään jotain erikoista maisemaa, vaan juurikin sillä lailla, että mä kävelen vaan tästä niin kuin samaan Sipoonkorpeen. Tästä kävelee 45 minuutissa Sipoonkorpeen. Ja jos mä oon anyways menossa kävelemään, niin mä voin ihan hyvin kävellä sinne. Ei sinne tarvitse ottaa välttämättä bussia. Niin kuin hyvin pitkälti mä teen sitä, että mä etsin siis kaikkia semmoisia niin kuin syötäviä luonnonkasveja, niin kuin kaiken maailman asioita. Sitten mä teen niistä jotain teesekoituksia tai käytän niitä, siis osaa voi käyttää ihan silleen niin kuin pinaatin tapaan. Pinaatin tapaan voi käyttää hirveän montaa muutakin kasvia kuin nokkosta. Nokko on yleensä se, jonka kaikki tietää, mutta tosi monet muutkin toimii ihan samalla tavalla ja on ihan herkullisia. Varsinkin kun niitä sekoittelee vähän keskenään, niin tulee hyvät makuyhdistelmät. Ja tietysti sienestäminen, sieniä on helppo kerätä, mutta tämä on se, mitä mä teen, kun mä menen luontoon. Mä menen niin oikeastaan vaan niin samoihin paikkoihin uudelleen ja uudelleen, mutta kun niissä kasvaa eri asiat eri aikoihin. Juurikin nyt on sopiva aika kerätä just vuohenputkea. Horsma alkaa juuri kasvaa, mutta esimerkiksi mesiangervo ei vielä löydy, joten sitä odotellessa. Mähän on nyt tässä viime aikoina koko ajan silleen vaan vähentänyt mun omaa kulutustani siksi, että mun tarvitsisi tehdä tuottoisaa työtä mahdollisimman vähän. Mä teen töitä ehkä 1-5 tuntia per päivä, 3-5 päivänä viikossa, eli en kovin paljon. Ja sillä mä pärjään. Mä en esimerkiksi saa mitään tukia tällä hetkellä. Olen nyt joskus aikoina saanut kaiken maailman tukia silleen, että on nyt ollut esimerkiksi opintotukikuukaudet, mä oon käyttänyt niin loppuun kuin vaan ikinä pystyy. Tänä vuonna mä itse asiassa teen sarjakuvaa jopa siitä, kun mä vähennän tänne mun kulutusta. Sillä että mä teen sarjakuvaa siitä, että mulla on sellainen no buy year tai älä osta mitään vuosi. Et mä pyrin vuoden olemaan, että mä en osta yhtään mitään muuta kuin ruokaa ja lääkkeitä ja semmoisia, mitkä kuluu, mutta en mitään tavaraa. Tähän asti se on ollut helppoa, koska tai ihmiset pitää sitä yllättävänä, että se on helppoa, mutta se on helppoa siksi, että mä oon elänyt tälleen jo ihan hirveän kauan silleen, että en mä normaalistikaan ostele asioita silleen huvikseni, niin tää nyt ei ole silleen kovin hankalaa loppujen lopuksi. Se, että mulla on jo kaikki, mitä mä tarvin. Niin. Siis mä erityisesti toivoisin sellaista, että juurikin, että tämä kaupunkitila mietittäisiin miellyttävämmäksi paikallisesti. Erityisesti mä toivoisin siis semmoista luontoyhteyttä sinne tuotavan ja varsinkin
mä oon aika huolissani pölyttäjien tilanteesta, niin Vantaalla on semmoinen palvelu, missä voi tehdä aloitteita. Mä oon tehnyt aloitteen, että ne pitäisi tänne Havukoskelle saada semmoinen pölyttäjien varten semmoinen niin kuin mesikukkia sisältävä semmoinen niitty, missä sitten pölyttäjillä olisi hyvä olla. Katsotaan nyt, kuinka sen kanssa sitten käy. Mutta joo, toi on niinku semmoinen tärkeä, että kaikilla olisi niinku silleen, niinku, että se ympäristö olisi miellyttävä olla. Ja siis sellainen ympäristö, missä sun ei tarvitse ostaa mitään. Sillä, että ei silleen, että ostoskeskukset on kivan näköisiä, vaan niinku juurikin, että se ulkoympäristö ja just joku kirjastot, jotka on kaikille avoimia ja näin, että kaikille avoimet paikat on miellyttäviä paikkoja olla ja mennä.